aiheesta. Ja tänään mun vlogissa pohditaan rakkautta. Mä tein tän kesän alkupuolella jotain, mitä ei ole hetkeen tullut tehtyä. Pysähdyin hetkeksi katsomaan ympärille ja arvostamaan sitä kaikkea, mitä hyvää on saanut elämään rakennettua. Oon tosi tavoitteellinen ja kiitollinen siitä. Se on tuonut mut siihen, missä mä olen nyt. Välillä täytyy kuitenkin muistuttaa itseä siitä, mikä elämässä oikeasti on tärkeintä. Ja tää asia on rakkaus. Filosofien, taiteilijoiden, tutkijoiden ja laulujen lempiaihe jo vuosisatojen ajan. Mulle rakkaus on kaiken takana oleva suurin liikkeelle paneva voima, joka antaa merkityksen elämän jokaiselle hetkelle. Rakkaudelle ei ole yhtä koodia eikä kaavaa, mutta mulle se tarkoittaa vilpitöntä halua olla toiselle hyvä, niinä kaikkein vaikeimpinakin aikoina. Vaikka mä oon kiireinen ja tosi tavoitteellinen, ajoittain suoranainen suorittaja, niin mulla on silti se tosi pehmeä puoli. Mä oon aito rapu. Perhe on mulle hyvin tärkeä. Mä osaan olla yksin, mutta mä oon paljon onnellisempi, kun mulla on joku, kenen kanssa jakaa niitä ihania hetkiä ja muistoja. Jolle mä saan olla hyvä ja kertoa niistä pienistä ja suurista onnistumisista. Eli pehmeät arvot on se rakkaus, se suuri rakkaus ja oma perhe, ne semmoset ihanat yhteiset hetket. Kuka se sun suuri rakkaus on? Suuri rakkaus Marianne Sampokoski, se löytyy todennäköisesti tällä hetkellä fyysisesti ihan tosta läheltä, parin sanan metrin päästä. Niillä on Fibago-konsepti, hieno fysiikkavalmennus. Brändiä. Hän on siellä yhtenä valmentajana. Toivottavasti hän löytyy illalla kotoa sitten mun kanssa. Illallinen on meille semmoinen yhteinen hetki, tosi tärkeä. Niitä on vähän niitä yhteisiä hetkiä, mutta illallinen on meille tärkeä. Koitetaan pyhittää, että me syödään yhtä aikaa ja jutellaan siinä samalla. Ja käydään läpi, että miten päivä on mennyt ja aistetaan vähän toista meidän energiaa. Jos on huono, niin koittaa nostaa sitä ja tietysti molemmin puolin. Rakkaus vaatii paljon rohkeutta, sillä toisen ihmisen tunteita ei voi hallita. Voin vain osoittaa sitoutumista, uskollisuutta, jokapäiväisillä pienillä teoilla ja toivoa, että olen toisen rakkauden arvoinen. Rakasta sitä, mitä teet. Tee, mitä rakastat. Klisee, johon suurin osa nykyaikana tähtää. Rakkaus ei liitykään ainoastaan ihmissuhteisiin. Miksi elämän kaikilla osa-alueilla on tärkeää olla asioita, joita rakastaa? Rakkaus työtä kohtaan tarkoittaa mulle sitä, että mä teen tänään vähän paremmin työn kuin eilen ja pikkasen huonommin kuin huomenna. Eli toisin sanoen, joka päivää sitä haluaa kehittyä ja oppia uutta. Työhän on mitä oivallisin tilaisuus kohdata muita ihmisiä, antaa muille erityisosaamistaan, auttaa ja palvella, tehdä asioita suoraan sydämestä. Kun rakastaa työtään, on kohtaamiset niin työkavereiden kuin asiakkaidenkin kanssa merkityksellisiä. Rakkaustyöhön on intohimoa. Intohimoa työn jokaisen yksityiskohdan tekemiseen niin hyvin kuin pystyy. Nyt onkin opetellut elämään tasapainossa. Samaan aikaan arvostamaan kaikkea sitä, mitä on, ja liikkumaan määrätietoisesti eteenpäin. Uskon, että siinä voi olla menestyksen avaimet. Seuraavaksi mä haluaisinkin kuulla, mitä rakkaus merkkaa sulle.